Esittelisi Jarkko meille vähän, mitä me kiivetään. Joo, eli tää on Techo Don Beppo vai Techo Don Beppo 7A, yksi varmaan niinku pidetyimmistä reiteistä. Eli lähtee tästä shittinä. Sitten varmaan tohon, olisiko tonne, tähän. Sitten jotain jaloilla tehdään tohon, noin, tohon, olisiko tää ehkä tohon. Tääkin on aika hyvä. Sitten mennään vaan ylös. Niin helppoa se on. Rekki on lukeita. Vasen ylänurkka. Joo, on. Represent. Stand up. Represent. And move your waistline. Mikä on niinku helppo pirulainen tää Don Beppo. Me ollaan hetken aikaa työstetty tätä tässä. Se jo alkaa pikkuhiljaa löytyy muuvit. Jarkkohan tätä on vuosi sitten kiivennyt kerran jo. Vähän yrkkäillyt silleen, että on niinku pientä hajua, mutta kyllä tää niinku hiljalleen tästä aukeaa. Move your waistline. Joo. Muuvit on tehty. Senti miinus. Turpaan tulijat heilahti kohti uusia pettymyksiä. Vinkki 3. Jos se on varaa Beastmakeriin tai vuokrakämppään ei voi laittaa, niin tulkaa Espanjaan. Täällä löytyy tällainen ilmainen beta-versio. Siis onks tää on ensimmäinen Beastmaker? Tää on ihan ensimmäinen Beastmakeri. Täällä löytyy niinku lapsillekin jotain poketteja. Ja... Me ei tarvitse kiipeä ollenkaan, me reenataan vaan tässä. 6 päivää hangboardia. Just hyvä. Kato.
Tänään me tehdään itsellemme leipää. Ja mulla löytyy täältä leipäveitsi. Täytteenä meillä tulee soprasada, joka on sellaista chorizo-tahnaa. Philadelphia tuorejuusto. Cheddar joroyo. Chorizo chorico, iberico. Siis ihan ammattilainen. Kyllä. Subwayhin suoraan. Sandwich artist. Ollaan täällä parkingilla. Me käytiin täällä ekana päivänä vähän testailemassa. Täällä on tämmönen, onko tää sitten paikallinen klassikko, Zorrujo. Tehtiin muuveja siihen, mutta ei sendattu ja kiivettiin siitä vierestä noin pari muuta reittiä. Mitä siinä sitten on, että koitetaan tänään vähän niinku natsais. Tää kuuppa kerää vähän noita UV-säteilyä vähän kuin mikäkin antenni. Niin joo, se on perus UV-antenni. Mitäs se kuuppa tekee sillä UV-säteilyllä? Se vaan palaa. Joo. Meillä on tommoista itse ruskettavaa. Protección UV inmediata el extracto promelanina estimula el proceso de bronceado para un bronceado bonito y saludable. Prosessi espanjalaistumiseksi kiihtyy koko ajan. Eksponentiaalisesti. Gracias. Otettiin tili auki päivälle. Lähdetään kohta sen antaa vaikeampaa. Kerro Jarkko, mikä on niinku suomalainen jäynä, mikä tehdään paikallisille kiipeilijöille. Se on se, että topataan reittejä ja sen jälkeen kastellaan kaikki otteet ihan täysin litimäriksi. Aika helppo.
Jarkko, hei, päivä 3, millä tuntuu? Aika hellä. Paikat on aika hellänä. Mutta kyllä tää tästä. Protector solar. Muchos buenos. Buena. Mitä tää? Meillä on 3. kiipeilypäivä, mihin meillä on suunta? Tällä kertaa me mennään Tetchokselle, mikä taitaa ehkä tarkoittaa kattoja. Denson. Siinä on vissi joku noin vartin kävely tosta parkkingilta jalka ja nyt ollaan siis tässä 2 minuuttia käveltä ja nyt jo alkaa vähän puuskuttaa. Että... Vinkki. Kansi vähän treenaa tätä kävelykuntoa pädien kanssa, koska vittu että hävettää. Tarvottiin tää ihan törkeä mäki tänne Tetsokseen ylös ja lähdetään testailemaan. Tässä mun takana on Super Mafatacho. Menee niinku staattisena tän linja ylös ja sitten sen jälkeen, jos se on ihan jees, niin me testaillaan. Siinä on kanssa niinku dyno suunnilleen puolesta välistä. Sanotaan, että se on aika korkea, se on vähän kuumottava. Topautti on aika semmonen henkinen, mutta lähdetään testaamaan. Sankari saapuu. Joo. Joo. Ei nää Tetchoksen laskeutumiset mitään ihan priimaa. Ei tosta natsannut, niin tultiin testaa vähän teknisempää. Ollaan pikkusen yrkkäät. Tässä on niinku like a bow. Aika tommoista teknistä kikkailua. Katsotaan pari yrkkää vielä ja siirrytään jälkeen eteenpäin. Ei oo mitään järkeä. Kyllä tää pohjustaa Jarkko nyt kovasti sitä, että mehän tullaan tänne syksyllä takaisin, koska me ei näköjään pystytä kiipeen mitään. On toppimikat kaikesta. Ja sit Palas meillä on nyt ainakin 2 toppimikkaa. liikaa. Miten menee murskaajat? Mikä tämä reitin nimi oli? Tää on 1880. Okei. Tää reitin nimi on 1880.
Se on kuulemma ehkä David Bovien biisi. En mä tiedä, kannattaa kiivetä. Jarkko kuuntelee pelkkää majakkaa. Rahakortille. Tultiin polttaa loputkin paukut jaloista. Kävelty näitä helvetin vuoren rinteitä suuntaan jos toiseen ja käytiin tuolla Kukkulan päällä on tommonen linnoitus, niin käytiin sielläkin vähän kääntymässä. Voin sanoa, että huomenna ei kyllä millään släbeillä seistä. Kylä on aika päheen näköinen, että maisemat kyllä kelpaa. Sautuja. Okei. Joo, se tuo rukoilija Sirkka. Helmi. Toi oli mun päässä. Kyllä. Hiuksissa. Mä olin vaan, että joo, tuolla tulee haponen. Buenas tardes, señoritas y pendejos. Kannattaa opetella jonkun verran kieltä, jonkun verran sanoja. Buenas tardes, buenos días, buenas noches. Desayuno on aamupala, habitación. Koska täällä ei englannilla oikeastaan tee mitään. Mä näet, että täällä on aika ahtaat nämä kadut. Ei kannata autolla tulla tänne keskustaan käymään. Niin tänne ei myöskään ihan pääse autolla, koska tänne pääsee pelkästään portailla pitkin. Niin joo. Ei se tullutkaan mitään. Ei mitään. Se on proppi. Empanadilla vegana. Kaksi päivää putkeen epäonnistuttu kevyitten päivien pitämisessä. Tänään me pidetään kevyt päivää, kiivetään vähän tämmöstä ehkä helppoa, kivaa, hyvän mielen reittiä. Katsotaan miten onnistuu, eiköhän me tunnin päästä olla seiskojen kimpussa. Mitä sä kiipeät?
Sheriff Shot. Sheriff Shot, kyllä. Tästä vaan sittari. Näyttää aika silleen hyviä otteet. Ihana piikki tuo päällä. Tälleen suomalaisena ulkokiipeilijänä, kun on tottunut siihen, että on ehkä yksi ihminen. Toinen siellä, niin täällä varsinkin viikonloppuna, että on sunnuntai, niin kuten huomaatte, niin täällä on aika tällainen sisäkiipeilymeininki, voisi sanoa. Vaikka täällä aurinko helottais, niin täällä on kuitenkin niinku varjosiinestoja löytyy. Silleen, että pääsee vähän tätä paistetta piiloon. Täällä jos niinku on tommonen herkkä kupali niinku tossa. Teoksen nimi on Jamón Tronchales. Kokkinurkassa. Kräkileipä. Tarvitaan leipä. Meillä on edelleen tää veitsi, mikä me saatiin hotellilta. Kansi pyytää hotellista veitsilainaa, koska tällä voi sekä leikkaa leipää, mutta sitten jos tuot kivenkolosta tulee James Bronchiales, mistä voi tuikkaa tällä. Oh my lord. Oh my god. Suoritetaan kristillinen tasajako. Onko se ihan saatana niin se on kimalainen? En mä tiedä. Onneksi se paino helvettiin nää. Tarvitsetko se jeesi? Hei, meillä oli itse asiassa semmonen idea, että painotettaisiin semmosia paitoja, missä lukisi selässä, että ei tarvis pottaa, niin ei olisi käynyt tuommoista tilannetta, mikä tuolla kävi äskeisellä kivellä, että siellä meinasi tulla lokaalit kiipeilijät paukkia suoraan niin kuin mestarillisen kameraotoksen eteen. Sitten jouduttiin pieni keskustelu käymään siinä silleen, että hei sori, me ei spotata. Sori hei. Mikähän on taide edellä espanjaksi? El arto es Es forwardo. el primo. Quesos lonchados. Jotain rojoa. Täällä ei vegejuustoa ei löytynyt kaupasta. Ehkä jostain isommasta kylästä olisi voinut hakea, mutta kun ollaan paikallisen kulinarismin armoilla, niin näillä mennään. Ehkä tässä vaiheessa kannattaa muutenkin mainita se, että vegaanina saattaa olla haastavaa olla kyllä.
täällä, ellei tosi ahkeras sitten omia eväitä. Iso kyllä esim. Terueliin kauppaa ja sitten sieltä ostaa. Sieltä löytyi vegaanisettiikin, tofua ja kavereita. Okei, Boys of Suffer ei mieluusti tukisi tämmöistä roskaamista, mutta pakko on syödä. Jos se ei kuulu kirkkoon, niin mikä tasajako se on? Tää se pakanallinen tasajako. Ja se on se, että mä saan vaan pienen osan ja sen jälkeen mut moukaroidaan kaikki usko ulos. Cheers! Aika lähellä kävelee meidän autoa. Paikallinen poliisi pörrää meidän auton ympärillä. Toijottelee sinne sisälle, on omituinen meininki. No nyt tänne tuli joku iso jehupoliisi myös. Toisella isommalla poliisiautolla. Minne mahtuu ehkä 2 ihmistä paremmin. Niillä on kuin neuvottelu siellä menossa takana. Joo. No tuo iso jehu, joka se sättii noita alaisiaan. Tai sit se kehuu. Mä en näistä espanjalaisista eleistä niinku tiedä. Jos meistä ei enää kuulu mitään, niin me ollaan espanjalaisessa vankilassa. Lähettäkää rahaa ja saippua. Huomenta vaan. Meillä on viimeinen päivä menossa ja sanotaan, että äärimmilleen treenatut huippu-urheilijan vartalot alkaa tässä kohtaa olemaan aika niinku äärimmilleen viety. Katsotaan saataisiko me joku pikkuprojekti vaikka tästä toitosta ehkä pistettyä pakettiin. Mikään ihan kauhean toiveikas olo ei oo, koska oikeesti niinku sormenpäät aivan palasina, hartiat heikot, mentaali olematon. Täällä hyvä viimeisen päivän sessari menossa. Jarkko työstää La Lagrimaa tuo alhaalla ja silloin siellä tosiaan paikalliset espanjalaiset murskaajamiehet, crusherit työstämässä sen kanssa ja pari kertaa käynyt aika lähellä. Kyllä se varmaan näyttää siltä, että voisi ehkä mennäkin. Tää on mielenkiintoista.
tavallaan kun ei ollut mitään odotuksia tälle viimeiselle päivälle, niin tää on kaikki niinku ihan plussaa, että ollaan ylipäätään saatu kiivettyä tästä mitään. Tää on ihan makea paikka. Olikin sitkeä pirulainen, ei antautunut Jarkolle. Nettihän täällä ei toimi välttämättä ollenkaan, niin kansi joko lataa niinku 2.7 topot etukäteen tai sitten kirjatopo. Tää on nimittäin erittäin jees. Shoutoutti Juusolle, kiitti lainasta. Viimeinen epätoivoinen yrkkä. Ei mennyt. Jätetään seuraavalle reissulle. Kerro menee. Eiköhän tässä ole tän reissun kiipeilty.